Ensimmäisenä esittelen villasukkakävelijä Emilia. Semmonen lumikaus käs. Siinä on pemaari ja pyssy. No, lähdetään videolle. Jaha, meillä on siivouspäivä käynnissä. Onko tämä tiskikone oikea oppinen täyttö? Ehkä on vähän laittanut hullusti nuo tuonne, mutta on ehkä puhtaita. Vai mitä sinun on lempi? Mitä sinun Emilia mieltä tästä kokonaisuudesta? Onko ihan... Näin lauantaipäiväisin, kun on siivousta hoidettu, niin minä olen keskittynyt kaikki tämmöisiin hupihommiin. Emilia antoi mulle tämmöisen taulun, niin mä voin kirjoittaa nyt tähän kaikki omat tavoitteeni. Työ tiedättekin, mikä tavoite toi on. Mitä muita tavoitteita mulla voisi olla? Emilia, Bambi. Okei, no, kohta mä menen lumihommiin tonne. Onneksi mulla on siihenkin hommaan nykyään työväline. Miksi sammutit sen kappaleen? Laita uudestaan pyörimään. Laita levy pyörimään. Mennään tänne mun huoneeseen ja katsotaan, mitenkä hommat etenee. Tänne askarteli itselle muistutuksessa taulu. Eli tää on tämän vuoden tavoite kryptovaluutalle 20 000. Tämä on tämänhetkinen tilanne. 7040. Ei ku. Hitto. Nyt tossa on aivan väärä luku. Pitää korjata. No niin, nyt en siinä ole oikea luku. Tuli niin sanotusti 400 lisää lukku. Eilen vähän kikkailtiin rahaa ja näin se homma etenee. Mutta tuossahan on vielä pitkä matka 20 000, mutta minä olen 2,5 kuukautta tehnyt töitä sen eteen. Niin ihan hyvä vauhti päällä. Voidaan kerätä hyvin tälle vuodelle. Ja sitten tuo S-mersu, niin se muistuttaa siitä, että sitten kun on eka 100 000 tienattu, niin sitten haetaan mersupiha. Mutta ei ehkä tänä vuonna. Ehkä sitten joskus tulevaisuudessa. Täällä on kaikki meikäläisen tavarat, mitä meikäläinen on kerännyt tänne. Siinä on Vaasan Sportin huivi. Tuo lenti Sportin pelissä meikäläisen jalakoihin. Sitten on meikäläisen ihan aika kamera. Tällä on otettu IG:ssä ennen kuvia sanon, kun IG tuli niin sanotusti. Sitten sieltä löytyy yökylähaaste. Sitten on taulu muistuttamassa meikäläisen tarjoulua, josta tuo on saanut Emilian veljeltä, tuon Mänkeivikylti. Tuo on Jack & Sousi yhteistyöajalta. Tämmöisiä juttuja. Emilia suunnittelee tällä viinikaappia. Ei vaiska aamiaiskaappia. Me ei mitään viinilipittäjiä olla. Aamupuron juojia ja teen maistelijoita. Tai sinä oot teen maistelija, vai ootko? Vai kahvinkeitti? Molempia. Me Emilian kanssa tehdään täällä aamiaiskaappia, niin ei mun mielestä kahvia voi keittää, kun se on täällä kaapissa, koska täältähän nousee se huuru tänne. Kommentoikaa, no sieltä tulee höyryä, niin sitten ne nuo rupee pullistumaan. Kommentoikaa, miten ne on toteuttanut aamiaiskaapin silleen, että kahvinkeiti on tuolla sisällä. On nämä kuule mystisiä asioita. Google käyttöön meikäläiselle nyt. Lähdetään katsomaan, miten ne on tehty. Jaha, pitkähän siinä taas meni. Se on taas uusi satainen luku. Kuvasin tämän videon hetken, niin sinä aikana jo ryssätettiin tuon. Näin. Näin se homma eteen. Menihän sinne jopa tunti. No niin, keittiön kaappien siivous tehty. Tuo aamiaiskaappi homma, niin en löytänyt Googlesta, että miten ne on toteuttanut sen, että kahvinkeitin pystyy olemaan siellä. Katsokaa, on pikkusen siistissä kunnossa kaapit. Tadaa. No tää homma on mysteeri. Johtohan nyt on helppo toteuttaa. Tosta vaan vetää sen reiä, niin sen saa tänne. Mutta mä en tiedä, miten mä saan sitten, että se vesihöyry lähtee tuolta pois. Kertokaa kommenteihin vinkkejä. Että tämmönen yllätys aamulla. Siinä olisi vähän kolattavaa. Nyt lähdetään hakemaan kone pihalle, niin lähdetään vähän urakoimaan. Ottakaa yhteyttä sitten meikäläiseen, niin laitetaan pihat kuntoon. Nyt pitää sitten ryömiä tästä menemään pemaarilla. No, onneksi on melkoinen maasturi, eikö se mene tuosta? No eihän se siitä mennyt. Siinä se on mahaa myötä. Mä lähden vaikka kävely hakemaan. No, jos mä yrittäisin kolalla vielä vähän sen auttaa ja sitten lähden hakemaan sen mönkin. Ei tämä ole mitään. No niin, nyt on haettu työjuhta käyttöön. Eiköhän lähdetä tekemään tästä hommia.
tää kätevä laite vaan. Sähkövinssillä vaan tuosta nui. Astinlauta alas, astinlauta ylös. Katokka, piha on hyvän näköinen. Mikäs tällä leikkis? Tuo lapiomiehen homma on sitten asia ihan eräiksi. Vai mitä, Emilia? Mutta on tää lunta aika reilussa. No, tuohon kyytin niin lähet. Nyt kun on kaikki päivän työt tehty, niin voi laittaa vain kaihtimet kiinni ja mennä vähäksi aikaa päiväunille. Mitä? Jaa, Emilia on tehnyt itselleen pienimuotoisia hoitoja. Pikku mustelmat otas. No, ei se mitään. Mutta kun teet meikäläisillekin samanlaisen perhana. Kahtokka. Se semmoisella ihme imukupilla otti, niin onpa kiva mennä huomenna töihin. No, onnes lakki tulee melkein tuhosti. Pidetään pipo päässä. Nyt tuntuu sille, että niin kuin tekisi jotain tosi rikollista. Lähdetään sukilla pihalle tarpomaan. Siis tässä vaiheessa tuntuu, että pitäisi laittaa kengät jalkaan, mutta ei saa laittaa. Lähdetään lompsimaan vaan. On niin rikollinen fiilis kyllä, että työkin teette rikoksia siellä. Vähän tuntuu hassulta. No, lähdetään tarpomaan mehtiä. Emilia, mitkä tunnelmat nyt kun... Ei joo. Ai tuli. No se voi olla alakujuttu. On kyllä hassu tunne. Heppi, varoppa. Ja nyt sitten testataan kulkuneuvot umpihangessa. Tästä lähdetään porskuttamaan. Oho. Otapa Emilia kamera, niin huomaatte, kuinka paljon lunta oikeesti. Nyt tiedä, et lenti mene sinne. Apua. Noni, siellä sitä olla. Kyllä. Meepä tuohon kohtaan. Wii! Ai vitsi, et on paljon. Ensimmäisenä esittelen villasukka kävijälle ja Emilia. Ei mene muuta lunta kenkiä. No se on kyllä totta. Hyvä laji. Villasukka kävelijä. Villasukka kävelijöitten mestari. Pöjälä! Just äsken lähettiin, niin nyt auto on jo tuon näköinen. Täällä on ihan järkyttävä keli. Mutta näistä jäi semmonen fiilis näistä villasukka kävelystä. Entä jää laittaa enää ikinä kenkiä jalakka. On muuten erittäin mukava tälleen talven. Mitkäs Emilia, teillä on fiiliksi villasukista? No niin. Huomaatteko kuvassa mitään erikoista? Ei oikeesti. Uusi brändäys alkanut. Lukekaa tälle. Niin minä näette.